ei meillä puhuttu tunteista. Mä olisin kaivannut sellaista läheistä, joka osaa puhua niin kuin tunteista, joka puhuu. Se multa on puuttunut. There was time when I needed love. Counting on the sky was full of dreams. Raine, sä otat tän. Sun on pakko ottaa. Kaikki muutkin ottaa. Mä oon paljon pahoilla. Kiinnostaa. Ei hirveä. Kato, lehti jalat alta. Haukutaan se ihan paskaksi. En mä vaan pysty. 30 päivää tuupas ja sit vuosi pelkkää maitoa. Raine, mitä nyt taas? Pitäis meidän ottaa kanne? Tää on tosi tervettä. Ei, lopeta! Mut sehän saattaa olla myös orkasta. Ei ihan unimaistu. Pystytkö sä vuodessa tehdä tämmöisestä harrastegolfarista sellaisen pelaajan, joka pelaa kentän baari? Rainestä tulee ihan fantastinen golfari. Näin. Aikataulussa ollaan jopa minun mielestä vähän eellä. Hienosti niinku pelaa. Olin toisena ja äsken avasin 8 metriä. Ihan vitun siisti fiilis. Mä oon multitaskannut elämää niin kuin jokaisella vitun osa-alueella tämän 8 kuukautta. Niin kuin ihan jokaisella. Mä en edes niin kuin tiedä, mitä ongelmaa mä oon ratkaisemassa. Alkoholi on tabu, josta saa puhua vaan silloin, kun sävy on positiivinen. Se vituttaa mua. Varsinkin jos ja kun jokaisella on lähipiirissään joku, jolle alkoholi on ongelma. Mennäänkö tässä isän jälkiä? Niin, mut joiko sä mitään tuolla joulun? 11 pulloa viiniä. 12. Tää on käsikirjoittamaton dokumenttielokuva. Jos sulla on ongelmia viinan kanssa tai et halua nähdä, miten suomalainen mies yrittää pärjätä vuoren ilman alkoholia, niin mieti kahdesti, haluatko katsoa tätä leffaa. Alkoholi on nimittäin aina läsnä, tavalla tai toisella, silloinkin, kun se ei ole. Miten tuo elämä? Mä veikkaan, tiedätkö? Mä veikkaan, että ei enää lähde tähän touhuun.